Moi, olen Pasi isännöintipalvelu Isarvolta. Me käytetään älykäs PTS-ohjelmistoa, sillä meillä on tärkeää huolehtia meidän asiakkaiden kiinteistövarallisuudesta. Me halutaan panostaa korjauskustannusten alentamiseen, kiinteistön arvon kehittämiseen sekä läpinäkyvyyteen. Käytännössä älykäs PTS näkyy meidän arjessa esimerkiksi näin. Me hahmotetaan aina kiinteistön tekninen tila, jolloin remonttia on helpompi ennakoida, joka taas voi alentaa kustannuksia hyvinkin merkittävästi. Me kilpailutetaan urakoitsijat sekä muut ammattilaiset aina samalla tavalla ammattimaisesti ja täysin läpinäkyvästi. Ja tästä saatiin kehuja myös viimeisimmässä ISA-auditoinnissa. Me dokumentoidaan taloyhtiön tekniset asiat tehdyt remontit huolellisesti. Tämä auttaa tulevissa remonteissa sekä muun muassa asunnon myynnissä, sillä asunnon ostajat arvostavat tänä päivänä hyvin hoidettuja kiinteistöjä. Hallituksen jäsenille on aina pääsy samaan järjestelmään, jota isännöitsijätkin käyttävät. Kunnossapidon johtaminen on yksi tärkeimpiä asioita, mutta siihen ei ollut aikaisemmin kunnon työkaluja. Älykäs PTS on loistava työkalu siihen tehtävään.